Herra kenraali kuvernööri. Niin. Mä pyydän, rakennuttakaa vesilaitos ensimmäinen tämän maan. Miksi jos kysyä saan, ja minähän saan? Ha, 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 ne pestä voisitte. Ha, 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 minulla on tekoa, hampaat. Huhtaista paikkanne voisitte, kainalon ne pesisitte. Ai sen tai en, sen päätän minä ette. Herra kenraali kuvernööri. Niin, no, se on nyt sitä hanavettä. Laitos- ja vesijohtoverkosto oitis rakentaa! Koko Suomen historian ajan olemme kehittäneet vesilaitoksia ja vesijohtoverkostoja, jotta sinä saisit maailman parasta puhdasta hanavettä. Nauti siitä, ole hyvä!